Kiitos. Kiitos puheenjohtaja ja todella hienoa olla tässä hienossa seminaarissa ja onnittelut tästä upeasta hankkeesta. Me ollaan tänään jo kuultu todella hyviä puheenvuoroja ja menty asian ytimeen ja tämä ilmastoviisaus. Mulla on annettu tämmöinen otsikko ilmastoviisas maatalous ja MTK, niin kyllä on hyvät neuvot kallit tässä, että miten me tässä sitten yhdessä tuotamme ruokaa ja hoidamme ympäristöä ja hillitsemme niitä kaasupäästöjä. Ja hillitsemme ilmastonmuutosta ja samalla sopeudumme. Ja itse sen verran taustastani, että mä oon maaperän tutkija ja nämä kaasut ja maaperän kemia on mulle tuttuja. Ja siinä mielessä tänään paneudunkin ihan itsellenikin mielekkääseen aiheeseen, kun pääsen tähän kemiaan ja vähän avaamaan sitä enemmän, koska oikeasti tämä politiikka, mikä juuri nyt on, eli tämä on hyvin ajankohtaista nyt tämä ilmastoasiat ja miten näitä kaasuja lasketaan, niin tämä on loppujen lopuksi kemiassa, niin kemian luokittelua, niin kuin EU-komission DG:n kliiman asiantuntija minulle sanoi, että se on kaasujen luokittelua, miten me laskemme. Ja nyt tullaan siihen ihan asian ytimeen, että miten me selviämme tästä maataloussektorista, nimenomaan ei päästösektorista, koska sinne nämäkin asiat, mitä nyt on nostettu, monia asioita, energiankäytön tehostamista, maankäytön tehostamista, niitä ei lasketa. Ja tämä on se pointti, mihin meidän pitää nyt vaikuttaa. Eli nyt tuli tosiaan, niin kuin ministerikin viittasi, niin tuli tämä niin sanottu ilmastoenergiapaketti 2030 komissiolta, ja siinä nyt sitten tämä päästökaupan ulkopuolinen sektori, johon maatalous kuuluu asumisen ja liikenteen lisäksi, niin siellä nyt ollaan niin kuin kaavailtu tätä 30% päästövähennystavoitetta verran vuosi 2005. Ja meillähän on jo menossa vuoteen 2020 menossa tämä päästövähennys 13% maataloussektorille, ja nyt jo tutkijat sanoivat, että siihen ei päästy. Ja nyt jos vielä sitten, mitä ministeri sanoi, että se voi olla vain 40%, siis maatalouteen kohdistuva niin kuin ei-päästökauppasektori kaasupäästövähennys, niin kädet nousee pystyyn nämä maaperäkemistinä ihan oikeasti. Että tästä täytyy nyt vaikuttaa niin kuin politiikan tasolla, että ei mene hyvät asiat niin tässä niin kuin lapsipesuveden mukana ja meidän maataloustuotanto. Iso kysymys on, mikä on tässä Suomen ja maatalouden osuus. Sitähän ei komissio mitenkään linjannut, ja tässä on nyt sitten EU-huippukokous maaliskuun lopulla. Nyt eduskunnassa juuri kuullaan tätä, asiantuntijat antaa lausuntoja, eli Suomen kantoja haetaan tähän, ja tämä on tämmöinen prosessi, joka todennäköisesti kuitenkin siirtyy seuraavalle parlamentille, mutta nyt tämä kevät on aika ratkaiseva, miten tässä päästään niin kuin vaikuttaa ihan ruohonjuuritasolta. Ja tähän me tarvitsemme viisautta, päättäjille viisautta, jotta todella sitten me voimme jatkaa täällä Suomessa tätä maataloutta, koska meillä on kasvun avaimet, meillä riittää vettä. Tuossa tuli hienosti Markuksen esityksessä se, että meillä tulee olemaan vettä, meillä on ne haasteet, meillä on se sopeuttaminen, mutta jos me onnistumme siinä, niin meillä on kasvun avaimet täällä Suomessa. Ja tällä ilmastopolitiikalla me ei saada torpedoida sitä mahdollisuutta. Eli jos nyt katsotaan tätä maatalouden asemaa tässä komission tavoitekehikossa, meillä on uusi MTT:n hieno raportti, missä nimenomaan lisätään ja on tutkittu näitä maaseudun kaasupäästöjä, ja sitten on tämä ilmaisenhanke, jossa näitä katsotaan vielä tarkemmin sitten, että miten on mahdollista päästä näihin hiilidioksidi- ja muihin kasvihuonekaasupäästöjen vähenemiin. Mutta tämä kokonaiskuva nyt on tällainen, että meillä on yhteensä noin 14 miljoonaa tonnista hiilidioksidin päästöjä maataloudessa. Kokonaispäästöt Suomessa on se 60 ja metsät toisaalta nielee 40. Eli nämä on ihan hyvä niin kuin pitää mielessä, ja maatalouden osuus on se 14. Mutta se, mitä nyt tuijotetaan ja lasketaan ja mihin ne päästövähennykset koskee, niin se on tämä maataloussektori, ja siellä on vain metaani ja dityppioksidi. Ne on se lehmien hengitys, se on se sanotaan nyt meidän soiden metaanipäästöt, mutta se ei kuulu tähän, mutta aina kun on märkää ja paljon orgaanista aineista ja anaerobiset olot, missä on siis happea, niin pääsee metaania. Ja miten me voidaan sitten niin kuin pellolla siihen vaikuttaa, niin ei se ole meidän käsissä. Sanotaan näin. Eikä meillä ole lehmähengityskään, mutta niin meidän käsissä emme voida sitä
ilman sitten, ettei meidän tuoteta maitoa ollenkaan, niin siihen puuttuu. Eli nämä on vain semmoiset kovat faktat. Ne aineet kiertää luonnossa ja nämä, just nämä metaani ja dityppioksidi on semmoisia. Ja sen verran sanon vielä, että tämä dityppioksidipäästöt, jotka nyt niin kuin raportoidaan Suomesta ulos, niin se vaan kerrotaan tietyllä kilomäärällä typpilannoiten määriä. Ja siitä saadaan se dityppioksidin määrä. Vaikka kun maa kasvaa hyvin ja toimii hyvin, silloin huokoset toimii hyvin, niin ne dityppioksidipäästöt ei ole missään suhteessa siihen, kuinka paljon lannoitetaan. Mutta suorat päästökertoimet vaan on tämmöisiä. Tämä on niin vaan karua tämä totuus tästä, miten näitä lasketaan. Eli sitä niin kun hyvää, mitä viljelijä voi tehdä, mitä just kuvattiin, niin ne vaan ei nyt ole mukana tässä. Ja sitten tämä maankäyttösektori, johon sitten Timo Kamisti, kun viittasi tähän LULUCF-sektoriin, jossa on nämä hiilidioksidipäästöt. Ja siellä on nämä turvemaat ja eloperäiset maat ja nämä. Niin se pitää sitten katsoa niin kuin tässä sektorissa, mutta se ei kuulu tänne. Ja siinä mielessä se turvemaiden viljely, okei, niin kuin mä sanoin, että pikkusen se kuitenkin on se dityppioksidikaasupäästö suurempi eloperäisillä mailla, kun niitä muokataan kuin muilla mailla. Mutta se juttu on kuitenkin se hiilidioksidi, joka siellä karkaa, kun se orgaaninen aines häviää. Ja sitten on maatalouden energiakäyttö. Me ollaan kovasti puhuttu tänään siitä. Mutta ei se ole meille laskettava etu. Se valuu toiselle sektorille. Ja tämä on nyt tämmöinen asia, että miten me päästään tähän käsiksi, että me saadaan tämä kaikki, mitä viljelijä tekee maatilallansa, plus se metsänhoito ja metsänielutkin, se kuuluu tänne LULUCF-sektoriin, niin miten me saadaan se, mitä me tehdään, meidän hyväksi laskettua. Tämä LULUCF on Land Use and Land Use Change and Forestry, se tulee semmoisista sanoista, mutta se on niin kuin maankäytön muutokseen vaikuttava sektori, ja se suuri asia on metsien hävittäminen ja raivaaminen pelloksi niin kuin globaalisti. Mutta siihen liittyy periaatteessa nämä hiilidioksidikaasut. Ja tämä, mitä nyt MTK on nimenomaan pyrkinyt linjaamaan ja puhuu tuolla valiokunnissakin eduskunnassa, että tätä laskentaa on nyt kehitettävä ja järkeistettävä. Ja sen sijaan, että luodaan nyt meille aivan niin kuin mahdottomia päästövähennystavoitteita, niin tällä ilmastopolitiikalla pitäisi luoda kannustusta siihen kasvuun. Siihen kasvun voimaan, mitä meillä täällä Suomessa on. Ja nimenomaan tämä energia, lannan käsittely, maankäyttö, maanrakenteen hoito, kaikki nämä osa-alueet, joissa viljelijä toimii omalla maatilallaan, pitää laskea meidän kreditiksi. Se on ihan se pääviesti nyt meidän tässä politiikkavaikuttamisessa. Huomenna on ympäristövaliokunta. Siellä puhutaan nämä asiat. Eli hyvä sato on hiilinielu. Ja ilmastoviisas maatalous nimenomaan kannustaa hyvin satoihin ja viljelyvarmuuteen. Siitäkin on tänään puhuttu, viljelyvarmuudesta. Ja Markus otti juuret esille, ja mä vanhana juuristotutkijana uskallan pistää tämmöisen taulukon, hyvin tämmöisen yksinkertaisen taulukon, ja on ihan sama mieltä, mitä sanoi. Eli jos ajatellaan, että meillä on nyt 5 tonnia kuiva-ainetta, olkoon se heinää, jyviä, ja niin se voidaan laskea, että se on noin 2800 kiloa hiiltä, se on ihan semmoinen vanha peräopin kerroin. Ja sitten jos laskee siihen, kun se on hiiltä, ja sitten ottaa ne 2 happea siihen mukaan, niin nekin painaa vähän ne hapet siinä kemiallisessa kaavassa, niin sitten kun lasketaan hiilidioksidiksi, koska me puhutaan hiilidioksiditonneista tai ekvivalenteista, niin se on 10 tonni hiilidioksidia. Ja sitten jos me ajatellaan vielä juuristoon, mä sanon nyt puolet, sä käytät 2/3 tai 1/3, mutta okei, raflisti puolet. Jää sinne juuristoon vielä. Jos me lasketaan vaikka 1 000 000 hehtaaria, niin se on 5 miljoonaa hiilidioksidiekvivalenttitonnia. Ja maanpäälliseen sitoo 10 miljoonaa. Okei, me korjataan sato pois, niin ihmiset sanoo, että eihän se ole mikään nielu, kun me viedään se pois. Mutta toisaalta täytyy myös ajatella, että materiaali kiertää, eikä se yhtäkkiä vaan hävi johonkin. Et kyllä tällekin kreditti pitää laskea. Ja nyt jos me muistetaan se, että leikitään nyt tällä 1 000 000 hehtaarilla, meillä on yli 2 miljoonaa hehtaaria. Mutta jos ajatellaan, joko tätä juuriston 5, osa tietenkin hajoaa, mutta periaatteessa sitä kyllä sinne jää. Sitä enemmän muokataan ja sitten tämä. Ja verrataan sitä tähän 5,9 miljoonaan hiilidioksidiekvivalenttitonniin, joka on sinne maataloussektorin päästöt. Tai siihen LULUCF, missä on ne turpeet ja kaikki mukana, sehän oli se 6,8 miljoonaa hiilidioksidiekvivalenttitonnia. Niin kyllähän me nyt sidomme niitä tonneja tähän kasvuumme, mutta kun ei niitä vaan lasketa. Eli jos tuijottaa näitä ja katselee noita kansainvälisiä laskentasääntöjä, hiilitason laskemista, niin nämä ruohonvartiset kasvit, jotka on niin kuin meidän juttu täällä Pohjois-Euroopassa,
niin kyllä ne laskentasäännöt on sitten surkeat. Jos sulla on olivipuita tai sulla on viiniköynnöstä, niin avot, saat kyllä nieluja pelollesi. Mutta sitten jos meillä on tämmöinen varsinkin yksivuotinen ruohonvartinen kasvi, monivuotiselle kasville on pikkusen paremmat säännöt. Siinäkin kysytään, onko se ihan varmasti se sama juuri, joka seuraavana vuonna kasvaa. Muut on kysytyttämä. Mä sanot, kyllä. Kuottu on. Mutta tässä vaan on tämä raaka todellisuus, että meidän täytyy tosiaan tutkijoiden ja viljelijöiden ja ministeriön väen ja kaikkien olla tässä nyt yhdessä ja puolustaa näitä pohjoisia olosuhteita. Koska sen verran myös sitten, että kun on ollut tuolla Brysselissä ja näitä asioita yhteisesti Euroopan viljelijäjärjestöjen kanssa katsotaan, niin ei ne puolusta meidän nurmia. Meidän pitää itse puolustaa meidän nurmat. Eli meillä on edellytykset olla ilmastoviisaita. Meillä on luonnontiedefakta puolella. Ei tarvitse kuin vaan puhua totuutta. Miten luonto toimii ja mitä me voimme tehdä. Se on meidän todella se etumme tässä. Ei tarvitse yrittää muuta. Meillä riittää vettä ja kasvun voimaa myös tulevaisuudessa. Mutta totta kai meillä on haasteita tämä tulvasuojelu. Peruskuivatus, siihen viitattiin jo, että meidän pitää ojat pitää vetää, mutta sitten tietenkin vielä pitää nämä valtaojatkin päätyä sinne meren sillä lailla vähän niin kuin hitaasti virraten, ettei sitten mene ravinteet ja huuhtoilu. Eli tämmöinen niin kuin peruskuivatus, luonnonmukainen peruskuivatus varmaan on se tulevaisuuden juttu, mutta sitten pellolla pitää ajituksen toimia myös. Eikä saa tiivistää, nämä akselipainojen rajoitukset, nämä on kaikki niin relevantteja ja just siitä viisautta. Ja sitten tämä uudet kasvilajikkeet, siihenkin viitattiin. Meillä tulee kuitenkin se kuivuusstressi kesällä, vaikka vettä tulee enemmän, saranta kasvaa noin 10%. Ja valunta, ja se haastaa justiin tässä peruskuivatuksessa. Mutta sitten keskikesällä todennäköisemmin meillä tulee hyvin kuumaa ja kuivaa. Ja miten meidän uudet lajikkeet sitten selviää siitä, niin se vaatii uudet tosiaan siemenet ja satsausta tähän viljelyvarmuuteen. Että se on haaste, että kasvialustus sit pystyy antamaan meille sellaiset lajikkeet, että nyt niin selviimme tästä. Että tässä on paljon asioita tässä sopeuttamisessa ja me siinä onnistumme. Mutta jos me onnistumme, meillä on paljon potentiaalia, kun politiikka laskee oikein. Ja tämä vielä, että meillä on märehtiöitä ja paljon nurmea ja me saamme sen nurmen valkuaiseksi. Se kuluttaa paljon vettä ja meillä riittää vettä, niin ei kannata nyt torpata tätä asiaa, että märehtiöt olisivat tässä pahoja. Missään nimessä. Se on niin iso asia tämä karja, niin kuin on tänäänkin todettu monessa yhteydessä, koko tässä maatalouden viljelykierrossa ja luontoympäristöjen ylläpidossa ja ekosysteemipalveluissa kaikissa. Aivan keskeinen linkki. Niin ei me nyt ilmastopolitiikalla, ei ole järkevää niin kuin torpata näitä märehtiöitä. Ja sitten tämä teknologia, se sallii vähennetyn maanmuokkauksen. Mä nyt noin kirjoittanut, mä itse kauan opettanut maanmuokkausta yliopistossa ja näin sen hyvin sen kehityksen, mikä siinä oli. Mä menen niin kuin usko, että savinmaitakin voi todella niin kuin vain sänki muokata, jopa vain suorakylmää. Kun nämä vantaat vaan kehittyy ja koneet vaan kehittyy, teknologia kehittyy. Että meillä tulee koko ajan uusia mahdollisuuksia ja kyllä meillä on kaikki tässä käsissä, kunhan todella, siis onnistumme sen mahdollisuudet käsissä, kunhan on kannattavaa tämä viljelytoiminta, kannattavuus nostettiin esille, että me voimme ottaa ne uudet teknologiat käyttöön ja toisaalta sitten tutkimusta tietenkin tarvitaan, jotta sitten tutkijat vielä hakevat vielä parempia sovellutuksia ja ratkaisuja. Et kyllä tässä niin kun on kaikki, meillä on kaikki ihan hyvin, jos me ei nyt vaan jos me osataan niin kun olla nyt ilmastoviisaita siis ihan kaikilla saralla myös tässä politiikassa. Ja mä pistän vielä kerran tämän kalvon tässä. Eli ilmastoviisas politiikka laskee oikein. Maataloudelle on ratkaisevaa, mikä osuus kasvihuonekaasun päästötavoitteista kohdennetaan maataloussektorilla. Ja mitkä on ne kaasut, joita lasketaan. Näitä itse varsinaisia maataloussektorin kaasupäästöjä ei juuri voida vähentää. Se on se 2% märehtiöiden hengityksestä. Ja jos mennään sitten näihin muihin sektoreihin, tai siis muihin sanotaan maan muokkaukseen ja sitä kautta, niin kyllä se hyvin
hyvin vähäistä niin kuin on, että prosentin kahden luokkaa, että ei me sinne 13 päästä mitenkään. Tässä oli muutama vuosi sitten sanoa, että se 10 ehkä, mutta nythän ei viljelijät enää allekirjoita sitä, ei kun nuo tutkijat allekirjoita sitäkään, että 10% voitaisiin tätä maataloussektorin päästöä laskea. Ja mitä juuri kuultiin, se 40 on aivan absurdi tavoite. Ja sitten on tämä LULUCF ja energiasektori, ne nimenomaan pitää saada nyt meille mukaan. Maatalouden hyväksi laski. Eli tämä on semmoinen vääntö, jota yllättävän vähän ymmärretään. Siis tämä on ihmeellistä, että kun me ollaan tuolla viljelijäjärjestössäkin puhuttu näistä niin Brysselin päässä, niin siellä, kun mä oon sanonut, että ei meillä ole kuin muutama prosenttiyksikkö tässä niin kuin pelivaraa, niin sieltä tulee sitten ruotsalainen sanoo, että onhan meillä biokaasit ja onhan meillä voi kynnetä ja vähennetty maanmokkausta, niin mä sanoin, että ei niitä lasketa. Nopein kommentti, vai kohta mä lopetan meidän. Joo. Tämä minun mielestä kuuluu suuremmassa määrin meidän euroedustajille, että onko heillä niinku ymmärryksen puutetta vai kielitaidosta, voitteko kääntää sen englanniksi ja ranskaksi, että se eteenpäin. Niin, pitäisikö harkita, että pitäisi niinku vaihtaa tätä porukkaa, ketä edustaa, jos mä voin tätä asiaa eteenpäin. Joo, kyllä pitää jumpata vaan tätä asiaa nyt, että se vaan ei ole niinku kirkastunut. Eli vielä se ilmastoviisaus on oikeaa laskemista ja sitten se on myös sitä tehostamista, kestävää tehostamista, eikö niin? Kun me viljellään kunnolla, me otetaan sitten maa-alueesta hyvä sato, ei tietenkään sillä lailla, että maksimoidaan ja sitten menetetään viljelyvarmuutta, mutta sillä järkevällä tavalla. Eli me kannustetaan siihen fotosynteesin voimaan, joka sitoo sitä hiiltä. Mehän nimenomaan sidomme viljelijät hiiltä, kun meillä on tämä fotosynteesi siinä kumppanina. Ja panostamme hyvin satoihin, panostamme viljelyvarmuuteen ja sitten tehostamme sitä energian ja maan käyttöä, mistä on nyt puhuttu. Tämä on sitä tehostamista. Ja käännetään ikään kuin nämä päästöt nieluksi ja politiikka kannustaa. Niin kuin tämä on nyt tämän mun ihan ydinmesitsi tässä. Ja tehostaminen, niin sitä saa niin kuin ajatella niin, että se olisi niin kuin sitä tehoviljelyä, ei. Vaan se on sitä, että sitten meille jää tilaa näille vanhoille perinnebiotoopeille ja laitumille, jotka välttämättä sitten aina tuota niin hyvin, mutta siellä meillä on hyviä perinneympäristöjä. Me voimme ruoan tuottaa vähän pienemmällä alueella ja jättää tilaa sitten sille luonnon monimuotoisuudelle. Se on ilmastoystävällistä, se on luonnon monimuotoisuudelle ystävällistä ja se on myös vesistöille ystävällistä. Eli kaikki kolme tavoitetta siinä tulee, kun vaan osaamme toimia oikein. Kiitoksia. Kiitos.